Moro, moro. Ihan hyvä. On jo, meni suunnitelmat vähän uusiksi. Tuli maanantai tossa aika paha loukkaantuminen, nivuinen pamahti ja keppien kanssa tässä sohitaan menemään nyt. No ihan juoksin vaan normaalisti ja sitten pamahti aika kovin ja ei oikein tietoa vielä mitä siellä on mennyt, mutta aika pitkä saikko on luultavasti kierros. Kausi oli ainakin paketissa. Ei siitä hirveästi jäänyt kerrottavaa, että tehtiin muutama tyhmä virhe ja ei naulattu omista paikoista. Kyllä, kyllä. No mulla on nyt tällä hetkellä Teimaari alla. Totta kai. Se on ikuisuusprojekti, mutta kyllä se sieltä tulee vielä tallistulla. Mun osaltani kiitos tästä kaudesta ja tulkaa nyt kannustaa ne viimeiset pelit ja pitää kovaa meteliä täällä hallilla.